No moikka moi! Nyt kun luulitte, kun Riikka tuli takaisin, että minä en enää tuu, mutta ylläri pylläri, täällähän minä oon esittelemässä nyt vähän uutuuksia. Riikka ei kerennyt, niin ajattelin nyt, että mä tässä vähän näytän teille, mitä kaikkea tänne on tullut. Ja tässä on vähän täydennyksiä ja vähän uutuuksia ja aika yläosa painotteista, mutta ei se mitään. Aletaanpa katsoa. Eli täältä tuli täydennyksenä ensimmäisenä tätä ihanaa paitaa. Sitä tuli nyt uutena värinä valkoisena myös. Ja tätä voi pitää tosiaan sillä, että sitä voi pitää niin ihan näin. Tai sitten tiputtaa tuosta olkapäiltä. Niin aika hauska tämmönen pitopuseero, niinhän se sanoo. Vähän oli hukassa, mutta sitten täällä on tullut tällaista puseeroa, missä on tämmöistä ohutta neuletta, jossa on sitten vähän leopardikuviota ja sitten on tuommoista tekstiä. Ja tästä löytyy tosiaan nämä 3 väriä. Siitä löytyy tuo musta, sitten on valkoinen ja sitten on tämmönen lämmin peessi, eli lämpimille ihotyypeille. Ja nämä musta ja valkoinen on sitten kylmiä värejä. Näin. No sitten täältä löytyy tällaista puseeroa, kans tämmönen aika ohkainen. Nämä on tämmöisiä viskoosipohjaisia neuleita, mutta aika ohkainen on myöskin. Niin tässä on kans vähän eläinkuosia ja vähän tekstiä ja piti ihan tarkistaa. Vähän onkin malletta myöskin. Ja tästä löytyy värinä tämä taupe. Sitten siitä löytyy tämmönen niinku kameli. Sitten siitä löytyy valkoinen. Aika hauska. Voi just laittaa vaikka farkkujenkin kanssa, niin aika kiva setti. Ja sitten täydennyksenä sitten on tullut täältä tätä zebrarotsia, jota paljon ja kaikki kaipailee. Että voi pitää auki tai sitten laittaa kiinni ihan kummin tykkää. Tätähän voi periaatteessa pitää niinku puseronakin, jos haluaa. Aika hauska. No sitten ihan uusi juttu täältä tulee. Tämmönen ohut kollegepaita, jossa on sitten tommosilla niiteillä tommonen teksti. Ja se on vähän eestä lyhyempi ja takkaa pitempi. Ja siitä löytyy tuo kakivihreä syksyihmisille, tai syksyihmiset hoks. Sitten on musta, jossa on kans aika kivasti noin niitit. No sitten täydennyksenä on saapunut tätä ihanaa kollaripaitaa, jossa oli vähän tätä kettinkin juttua täällä. Niin sitä on tullut lisää. Oi, nyt mulla lentää nämä kaikki. Noin. No sitten uutuus, tämmönen ihana. Tätä olla ihan viskoosipintainen puseero. Niin siinä on vähän tommoista mitä tuo nyt on, tommoista koristepitsijuttua tuossa hihansuissa ja sitten tuossa helmassa. Niin siitä löytyy tämä suklaaruskea ja sitten kakivihreä. Näin. Katsotaan nämä sitten lopuksi päällä, niin näkee vähän, että miltä ne näyttää. Et tässä hengarissahan ne ei näytä oikeastaan yhtikäs melkeinpä miltä. No sitten tämmönen ohkainen puseero, jossa on vähän sydänkuosia ja vähän tekstiä. Niin siitä löytyy musta, valkoinen, sitten toinen peessi ja taupe. Näin. No sitten vähän pitempää tämmöistä blazerijakkua, jossa on vähän tekstejä ja täällä takana on sitten vähän kuosia lisää. Ja tää on tämmöistä vähän säämiskämäistä kangasta, mutta oikein hyvin tämmönen laskeutuva. No sitten tämmönen aivan ihana leopardihame, tämmönen farkkukankaasta tehty tämmönen, jossa on tossa halkeo tossa eessä. Löytyy takataskut ja sitten on liitinki. Ja tässä on itse asiassa kultasella nyt yksityiskohdat, että lämpimät ihotyypit tai kullanväristä tykkäävät, niin tässä on aika kiva vaihtoehto. No sitten täältä löytyy tämmöistä puseroa, tämmönen kollaripusero, jossa on vähän tällaista niin tehty kulutusta ja sitten siinä on ihan vähän sen leopardikuosia ja vähän sen löytyy bling blingiä. No sitten täydennyksen tätä aivan ihanaa mekkoa, mistä minä tykkäsin ihan hulluna. Ja tätä pystyy pitämään tälleen off-shoulderina tai sitten ihan tälleen ylhäällä. Ja siitä on uutena värinä tullut tämmönen peessipohjainen ja sitten on valkoinen tuosta noin. No sitten löytyy tämmöistä leveälahkeista vähän housuhame-tyyppistä, jossa on mustaa ja ruskeata ja valkoista. Myös aika hauska tämmönen, että voi laittaa esimerkiksi just täältä sitten vähän tämmöistä, jossa on kuosia tai sitten ihan yksi väristä voi laittaa myöskin, että tässähän voi ottaa ruskeata tai valkoista tai mustaa, minkä kanssa yhdistellä. Ja näissä on tämä materiaali on tämmöistä tosi laskeutuvaa, tämmöistä vähän urheilukangasmaista, ohutta sellaista. Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin on tullut tätä rotsia, mitä olikin kesällä valkoisena. Niin nyt siitä on tullut sitten, täällä on tosiaan nämä tämmöiset joustokankaat täällä kainaloissa ja käsiä alla, niin se ei purista ja mahtuu liikkumaan sitten
Niin siitä on tullut väreinä tämä pronssi, musta. Sitten on helmen harmaa. Sitten on tämä kameli ja peessi. Mutta eipä mitään, aletaanpa katton päälle, niin näkee vähän paremmin, että miltä nämä edes näyttää.